No niin, ja oikein hyvää päiväkallista on sulta, että nähdään nyt tällä kertaa lähettäisiin jatkamaan Ratchet & Clankin läpipeluta. Ja viime kerralla tosiaan oltiin täällä Batalialla lumimaisemissa, ja täällä viimeiseksi vertailin sitä, että tässä ollaan käytetty Ratchet & Clank 1 semmoista vanhan kentän pohjaa, mutta tässä se oli vaan lumimaailma, mikä oli erittäin nättiä. Viime jakson tosiaan lopussakin oli oikein mukavaa, kun sai ampua niitä aluksia, se oli oikein mahtavaa. Ja nytten meillä olisi Pokitaru ja Quartu. Ajattelin, että mennään Pokitarulle sen takia, koska tämä maailma, yksi mun lempimaailmasta Ratchet & Clank 1. Siis tää on, en tiedä voisiko sanoa, sanotaan, että tää on varmaan mun lempimaailma jopa voisi olla. Ihan niinku first, top one, koska siis tää oli ykkösen niin parasta. Siis en mä tiedä, tää ranta, siis tää niinku tämän kentän se idea, kun tämä on tämmöinen rantakenttä ja sitten nämä viholliset, se oli hyvin haastava, mutta kuitenkin hyvin nautinnollinen tämä kenttä, kun pääsi ne haasteet läpi. Tässä meillä on kolme tehtävää tapaa. Felton Rats, tuhoa vedenkeräjät ja etsi reitti vesiputouksen huipulle. Tehdään totta kai kaikki mahdollisesti. Katsotaan, riittääkö meillä aika tässä jaksossa ja kuinka pitkää jaksoa tehdään, mutta nyt, hyvät ihmiset, mennään nytten Ratchet & Clankin PS4-versiossa tänne mun lempiplaneettaa Pokitarulle. Mennään sinne nyt matkusta kohteeseen. Ai että. Otetaan täys 110% nautinto tästä maailmasta. Pokitori. Täällä tosiaan, joo, eipä mitään. Koitetaan vähentää tää vertausta vanhaa. Kotitukikohta Alfa-tiimille. On tullut aika antaa uudelle planeetallemme galaksin parhaat vesivarannot. Käynnistäkää vedenkorjuukoneet ja imekää tämä planeetta kuiviin. Selvä on, puheenjohtaja. Siinä kuulitte, tiimi. Aktivoikaa kaikki korjuukoneet ja lähettäkää maaryhmät. Jos kukaan tulee lähellekään koneita, pistäkää kylmäksi. Pokitarun vesivarannot olivat pulassa. Jos Ratchet ja Clank eivät onnistuisi tuhoamaan vedenkeräjiä, tämä trooppinen paratiisi olisi pian hiekka-aavikko. Ai että, ei. Vaikkahan nämä musiikitkin samoin. Kattokaa nyt noita. Taitaa tällä olla se perusrantatunnari. Mä en ihan täysin sitä kuule, mutta huhhuh. Lorkit ovat täällä. Joo, mennään juttelemaan vielä tälleen näin ja katsotaan. Kuunnelkaa. En tiedä, onks tää se alkuperäinen. Kuka? Tänne päin. Kautta rymyperon liikavarpaiden. Grim kertoi, että hänen kaverinsa on Lombax, mutta en uskonut häntä. En ole ikinä nähnyt sellaista luonnossa. Sinä olet varmaankin, Ratchet. Tosi omituista. Tuo samannäköisyys, se on... Ihmeellistä, tiedetään. Green pyysi meitä auttamaan sinua tuhoamaan Drekin vedenkeräjät. Jos aiot tuhota ne koneet, meidän on päivitettävä aluksesi. Sattumoisin galaksin paras päivittäjä on täällä sarjakuvamessuilla. Seuraa minua, vien sinut hänen luokseen. Etsi tekniikko. Ehdottomasti kyllä ja juu. Lufoideja on tullut rantaan Blarkien hyökkäyksestä lähtien. Ne ovat inhoja pikkupirulaisia, mutta maukkaita, jos osaa kokata. Maukkaita, soko. Ai että. Onkohan täällä samaa rantamusikki? Nyt on kyllä pakko niitä vihollisia kahtoa, miltä nämä näyttää tässä. Kyllä, ne on perinteisiä, eli kun ne huomaa, niin laittavat piikittä silleen, että tulevat kohti ilkeän näköisinä. Näihin mun tietäkseni, joo, nämä on tämmösiä yhden hitin... Hitin tyyppejä, että näin paljon hittejä vaadi. Ui! Mikä tuoko? Ui! Ja tuo tosiaan, tää on sitten täällä takana suojassa. Oottaa, että me mennään eeltä. Se on musta telepaattikala. Aha, no ui, eihän tää tunnu missään. Tää on vanha ja tuttuja ollaan. Äskeiseltä planeetalta. Sinuakin näkee. Sinä... Sinuakin puuttuu, sinne näkee täällä. Kohta ei ole meiltä ase on
kehitetty. Ei, nyt se osuu meidän, vaikka me hyvittiin. Polttari, tässä on noussut. Kuitenkin käytetään suhun tätä näin. Tähän, ui, mitä? Se menee tähän 20% yhdestä. Ei huonoa se, ei huono. Aika hyvin. Kiitos. Opettiko veljeni tuon? Totta kai. Sinun veli on melkoinen kaveri. Ah niin, tässä tulee joo, nyt tulee kyllä hieno kohta tässä. Ja tosiaankin. Tähän jaksoon mulla oli jonkinlainen päivän kysymys. Mutta mä en tiedä, muuttuuko se kysymys nyt tässä. Oli suunniteltu mukavaa kalareissua, mutta sitten vedenkeräjät tulivat ja pilasivat kaiken. Aika ikävä nyt. Pitkä matka se oli. Tätä on jatkunut jo 10 vuotta, ja kalakin alkoi juuri syödä hyvin. Tosiaan tässä tulee tämmönen kohta, että suojellaan tätä, kun mennään tässä veneellä näin. Tää on oikein hauskaa, ja alkuperässä tää oli vähän haastava mun mielestä, mutta ei tää nyt oo, kun se voi vaan kämppiä täällä päädyssä. Ai että tää näyttää kyllä hienolta tämä maailma. Mutta päivän kysymyksenikin muuttui hieman, nimittäin mikä on teidän lempi planeettanne tässä Ratchet & Clankissa? Mulla se taitaa olla tämä maailma kyllä, voisin sanoa näin. Joo, jatketaan vaan. Moi pojat, lisää buffoineja. Kai te kaksi selviätte tästä. Minä olen enemmänkin kalastaja kuin taistelija, ymmärrätte varmaan. No ymmärretään. Kyllä me tästä selvitään. Kyllä me selvitään ja pultteja vaan lentelee. Hei, mitäs tuolla? Teitä voisi hoitaa yhdellä helpolla tavalla tälleen. Jep. Tää rektas ne yhdellä kertaa. Ei tarvitse tehdä itse mitään. Heitti vaan protonirummun, niin sehän alkoi laulamaan kivasti meidän puolesta. Niitä tulee lisää! Apua, haluatteko te tanssia? Nyt mennään katsomaan niitä yksityiskohtia. No onpa nättiä tanssia, hyppii sivulla. Ei siinä, ei mulla mitään vastaan sitäkään. Joo, tätä pikselöijää voisi kehittää. Hauska fakta, tästä oli traileria tästä kentästä aikanaan, niin siinä ne, muistaakseni käytti just tätä asetta. Ehkä. Tuo on Torgoffin vesiputous. Grim ja minä kävimme sen huipulla aina vapaapäivinä etsimässä kultapultti. Oho, kultapultti. Ja sen sellaista. Sitten eräänä päivänä hän haastoi minut laskemaan vesiputouksen tyndyrissä. En ole ikinä nähnyt isäämme niin vihaisena. Voi niitä aikoja. Voi niitä aikoja. Voi sinun vanhaan aikaan. Voi siihen vanhaan aikaan, kun kaikki oli hyvin vielä, niinkö? Siellä vanha aika, kun meillä ei ollut niitä älypuhelimia eikä niitä kosketusnäyttöjuttuja. Se on hauska fakta. Minun isän isälläni, eli ukillani, on tosiaan älypuhelin käytössä. Minä olen kuultaneet paljoakaan sen jälkeen, kun muutimme tänne Polaris Galaxista. Eikö hänellä ole korjaamu? Joo, Veldinissä. Se on pieni, mutta ihan hieno. Teimme lähinnä leijutuunauksia, protonipesuja ja sen sellaista. Ja nyt sinä olet galaksin vartija. Grim on varmasti ylpeä. Enpä tiedä. Minun piti auttaa protonipesussa, mutta lähdin vähän kiireellä. Toivottavasti hän ei ole kovin vihainen. Kyllä hän tokenee. Olet suojelemassa galaksia. Mitä pari protonipesua on sen rinnalla? Niinpä. Joo, tuo puhuu niin paljon, mä koitan olla hiljaa noissa kohtauksissa. Ystäväni ei ole niin kaukana. Hän voi Ui, nyt. Tatteita. Niin tosiaan, niin se on aika hauska, kun ukilla on älypuhelimia. Siellä kun Nokia Lumia 435, niin sillä on siinä WhatsAppia. Meillä on semmonen suvun WhatsApp-ryhmä, niin se sinne laittaa kuvia tänne. Se on oikeesti tosi hauska, mitä ei. Mutta onko teillä isovanhemmat tälleen? Pysyy trendissä mukaan. Onpa mahtavaa. Hetkonen. Siltä on suljettu. Nämä blarkit aikovat todellakin pilata kalareissuni. Ole kilttiä, yritä aktivoida silta toi... Totta kai. Sulle ei sanaa vaan keskustelua. Kiitos. Mennään nyt. Enää ei ole pitkä matka. Eipä niin. Mitä tää liikuttaa tuota tuoli? Mitä? Mikä tuo tuoli oli? Ei hyvältä näytä. Blarkit ovat näköjään päässeet kau... No näköjään. Meidän täytyy asialle tehdä jotain. Näyttää
näyttää siltä, että bufforit antavat heille kylmää kyytiä. Emme pääse ystäväni kylmää huoneen, kyytiä. Majoukot on hoideltu. No ei se mitään. Me hoidamme asian. Pysy sinä täällä turvassa. Sua taisi olla niistä viimeinen. Ehkä. Oho, täällä on pikselejä. Ohjauskytkimen lähistöllä. Aktivoidaan se, ettei Felton jää tänne. Joo. Eiku niin, me pitää... Aivan. Ui, tähän väliin on kyllä hyvä, että tämmönen protoniruumi. Niinku tehokkaan. Olisiko tehokkaa se tähän mennä? Hetkinen, niin näitä täytyy tuhota tälle. Oi oi, rahaa sataa rahasta. Onks täällä jotain? Täällä on vaan kaikkea tuoli. Okei, täällä ei oo mitään tärkeetä. Ois lullut tuolla takana, jos ollut jotain. Silta aktivoitu. Ollaan! Anteeksi, kunto on vähän rapistunut. Ei se mitään, ei se mitään. Munkin kunto on ihan peruskunto. Pyöräilen tosi paljon ja tosiaan, jos ette vielä tienneet, niin harrastan uintia pienestä pitäen vieläkin harrastaa. Ja joskus harrastin telinevoimistelua kuukaudesta lopetin, kun piti päkkäri alkaa koittaa. Se meni mulle liian rankaksi. En olisi onnistunut. Voltti mulla onnistui aikanaan ja... Ja karaokebaari. Aha. Niin. Semmosta ja... En mä sitä... No, pyöräily ja uinti on tällä hetkellä semmoista. Ja no... Ystäväsi on. Olopelifoorumini kaverit kutsuvat häntä isoksi Aliksi. Aa! Tapaus, tapasin nää Alero Cityssä. Kiva kaveri. Vähän outo. Tota... Joo, tuo on Al. Mutta hän on Alon paras päivittäjä. Mitä tapahtuu? Miten me tosta tiput? Hyvä, hyvä. Katsokaa tuonne. Hokitaru tikii ja karaukebaari. Niin tosiaan, niin... Niin, on nyt alkanut... No, oteta tuo puhu. Hyvällä tuurilla insinöörikaverini on siellä. Kuka ystäväsi on? Olopelifoorumini kaverit kutsuvat häntä isoksi Aliksi. Tuttu tapaus. Tapasin nää Alero Cityssä. Kiva kaveri. Vähän outo. Joo, tuo on Al. Mutta hän on Alon paras päivittäjä. Niin tosiaankin, me taas kuoltiin. Terve! Niin tota, niin tosiaan alkanut kokeilla semmosessa liikuntakeskuksessa... Liikuntakeskuksessa, no, kolmas kerta todennäköisesti. Insinöörikaverini on siellä. Kuka ystäväsi on? Olopelifoorumini kaverit kutsuvat häntä isoksi Aliksi. Tuttu tapaus, tapasimme Alero Cityssä. Ui! Kiva kaveri, vähän outo. Joo, tuo on Al, mutta hän on Alon paras päivittäjä. Varmasti. Niin tosiaan alkanut... Sodanjulisten taso 3. Tosiaan on alkanut kokeilla sellaista harrastusta, kun tota... Body Combat, semmoisella ryhmäliikuntatunneilla. Semmoisella näissä liikuntakeskuksissa. Se on ollut ihan... Se on ollut ihan hauskaa kokeilla. Se on semmoista... Kannattaa googlettaa, jos kiinnostaa, niin kuin haluat tietää. Body Combat 67. Tota, googlettaa. Se on semmoinen ryhmäliikuntatunti. Siinä on semmoinen ryhmän vetäjä siinä edes, niin kuin tavallaan semmoisen salin edessä. Ja tota niin... Ja sitten tota... Mennään, se näyttää semmoisia liikkeitä siinä. Se on semmoista nyrkkeilyä ja pomppimista ja potkuja, ninjapotkuja tavallaan tämmöistä. Niin se on semmoista niinku ihan hauskaa sitten. Niin sitä lähdin kokeilemaan sitten, kun sain synttäräläks semmoisen... Semmosen... Voisitko avata? Sain synttäräläksi sellasen... Sellasen... Älä viitsi! Et voi pakottaa minua sanomaan sitä! Minulla on tässä Lexi Orionin koko tuotanto, ja voin laulaa vaikka joka ikisen kappaleen! Okei. Ollos tervehditty, oi iso alvalloittaja! Jatka vain! Hänen 20. tason loitsijansa uljaus loisti kirkkaampana kuin Julius Majorin 4. tähti. Mutta kuitenkin, tämmöistä podiokommattia, josta alkoi kokeilla, sain synttäräläksi semmoisen 10 kerran kortin semmoisen liikuntakeskukseen, niin sitä on nyt kokeillut ja siinä on nyt tykännyt siitä, saanut kavereitakin mukaan siihen mukavasti aina joka kerta, niin hekin ovat osa niistä tykänneet siitä silleen tosi, että se on ollut kuulemma ihan mukavaa.
Itse ainakin tykkään tosi paljon ja selkeän sauna ja suihku, niin ai että. Tai mennään nyt Isoalille puhumaan. Tässä on paljon ollut puhetta tässä videossa, mutta ai että. Tämä kenttä, 6-5. Varsinkin tässä uudessa Ratchet & Clankissa. Ui, tässä näkyy aika hyvin, tässä on vettä tässä. Kattokaa. Oho, kaunista. Hyviä yksityiskohtia. Mutta mennään Alille puhumaan. Hei, Ratchet Clank! Onpas pieni galaksi. Miten neitoni Cora jakselee? Hyvin. Kuule, tulimme auttamaan sinua vedenkeräjien tuhoamisessa. Voisitko vähän päivittää asejärjestelmäämme? Autan aina mielelläni galaksin vartioita. Kävisikö Teslanaattori asepaketti? Se käyttää polarisoituja elektrolähettimiä ja lisää propulsiota 128,7%. Edes harvitaniumrunko ei kestä tällaisia. Kuulostaa juuri siltä, mitä tarvitaan. Mene edeltä. Me suojaamme sinua. Okei. Mitäs me kuitenkin itse jäädään tänne baariin vaan hengalle? Fongoiden kanssa. Tänään. Oho. Sori. Toivottavasti ei ollut mitään ikävän kallista. Hei nyt voitais... Täällä on tällaistakin. Noita ei saa rikki millään muulla. Mitäs meillä täällä on? No päivitelläis asetta tässä välissä. Totta kai me halutaan nyt sodanjulistin, että täällä me saamme tämän... Kaikki nämä päivitykset. Kohteen lämpöhaku. Ohjukset hakeutuvat vihollisen lämpön jälkeen kohti. Very nice indeed. Thank you. Mitäs me... Ei. Yhtä päivitystä vaalilta saatu tääkin auti. Mysteeripäivityks. Noniin. Nyt meillä on tehokas... Tehokas... Mikä sitä nimi nyt tulikaan? Sodanjulisti. Kyllä. Tää on hyvä taktiikka, että otat surkon ja sitten käy ostaa sen takas. Missäs iso L on? Siellä. Okei. Eli meidän pitää mennä vielä jollekin vissiin takaisin. Käydä hermoille. Ne iskivät juuri kun olin saamassa puheenvuoron paneelissa kaikesta siitä, mikä sarjakuviin perustuvissa holoelokuvissa mettää. Kaikki parhaat blokkarit olivat mukana. Minä, Stuart Jurko, Obsidia Van Smoot. Oliko Van Smoot siellä? Oikeastiko? Hän on aivan ihana. Hän vihaa kaikkea. Sellaista holoelokuvaa, peliä tai verkkotuotetta ei olekaan, jota hän ei olisi lytänyt kommenteissa. Niin tyly arvostelu vaatii todellista taitoa. Joo. No eihän me tässä tarvittu paljon suojelua. Mä ajattelin, että tossa olisi tullut niitä ihmeä pomppia kaloja. Mä ainakin, jos olisi ollut blinkin sitten, mä olisin ehkä tohon heittänyt niitä vielä. Koska miksei. Tai no. Tää on tämmönen helpotus. Viian L tänne meidän alukselle. Ole hyvä ja korjaa. Tai no, päivitä. Perillä ollaan. No niin, avataanpas konepelti ja asennetaan teille asejärjestelmä. Asennetaan aseohjelmistoa. Käynnistetään järjestelmä. Valmis. No sepän meni nopeasti. Resonaattori asepaketti havaittu. Metsästys onnea. Arkka, mikä sillä parasta. Tuo alus on sininen. Se on mun lempiväri nimittäin. Niin... Tesla-raketteja. Ammu nuo Blarkien alukset alas, niin voit poimia niiden pudottamia ammuksia ja terveyttä. Ai että, nyt päästään lentelee. Muun muassa ekassa Ratchet & Clankissa lenneltiin. Tää oli muistaakseni ekaa kenttä, missä lennettiin. Ja nyt tehdään me peli alussa jo. Tokassa episodissa me jo lennettiin silloin ekaa kertaa, muistaakseni. Joo. Ui. Miten tää on näin jäykkä? Musta ainakin tuntuu, että on tosi jäykkä ohja. Onko se minä sitten mikä? Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Hyvin ammuttu. Kiitos. Teslanaattori ohjuksia hankittu. Tätä tuntuu tosi jäykältä. Antakaa vetemme takaisin. No ei. Te ette saa pölliä tän kauniin planeetan vesiä. Yksi vedenkerjukone tuhottu. Oh yeah. Ette saa epäonnistua. Et saa vettä. Tuottaa se galaksin vartija, tai pidän huolen, että sinut haudataan ensimmäisenä uudelle planeetallemme. Kyllä
Mulla on vaan sellainen kysymys, että mihin tätä vettä tarvitsette? Mulla on ehkä... Mulla ei ehkä niin ole selvinnyt, että mihin te vettä tarvitsette. Varsinkin näin paljon. Onks teillä joku hirveä suunnitelma? Oh yeah! Sinne meni! Sinne meni. Me tarvitsis kyllä lisää ohjuksia. Hei, missä teitä vihollisia? Siellä on... Ui... Okei, nyt sattuu. Kiitos. Riittäisköhän nää? Ei todennäköisesti ei riitä. Eiku riittää. Ehkä. Moi pojat. Lentävät lautaset aikovat hyökätä. Pojat. Lentävät lautaset. Kuka täällä nyt loppujen lopuksi puhuu koko ajan? Tynnöripyöräisyys. Voi ei, voi pojat. Kaikki vaan puhuu päällekkäin. Noni. Kaboom! Sinne meni. Miltä nyt tuntuu? Niin, ihan perussetti. Tää on aina eeppinen tää triplavoltti vai mun... Tuo oli uskomatonta! Hei, jos te kaksi tarvitsette lisää päivityksiä, minä järjestän. Miten olisi uusi rakettipakkaus? Latasin holopiirustukset eilen illalla ja ne ovat siistit! Kuulostaa kyllä hyödylliseltä. Kalibroidaan lentoportti, päivitetään ohjelmisto, päivitetään edelleen, ja presto! Nyt se on valmis. Teknisesti ottaen tällaisen ohjaamisen pitäisi olla B-luokan lentolupa, mutta mitäs pienistä, tehän olette galaksin vartioita. Sen pitäisi auttaa sinua pääsemään pumppuasemalle. Kiitos, Al. Pakko sanoa, että sä oot kyllä sairaan nopea korjaa. Ja sä vaan niinku... Tai päivittäin, sä vaan päivitetty aluksi niinku muutamassa sekunnissa sitten tämän ja... Ei... Nyt on eeppistä. Tää on kyllä niinku paras ikinä tämä... Ui... Tämä meidän päivitys tähän ja... Pakko taas tähän väliin on... Anteeksi. Kyllä. Pakko sanoa tähän väliin semmonen... Ei tällaista ollut. Ehkä voimme nyt löytää toisen reitin pumppuasemalle. Ei tämmöistä pyöristöä ikinä ollut ennen. Tämä vaan paranee ja paranee entisestään, mutta niin tosiaan tässä on semmonen jälleen kerran semmonen hassu ero noihin muihin nähden, niin tässä tosiaan on tässä kun päivitellään, niin ne ei maksa mitään, kun edellisessä ne maksu. Hauska kysymys, voidaanko me nyt uijat täällä? Miten me tonne päästään? Vai tuleeko sinne kalat syömään meitä? Koska periaatteessa nyt loogisesti ajatellaan, niin... Joo, ei tuu syömään, no niin mahtava. Plarkin pumppuasema. Mennään sinne nyt. Plarkin pumppuasema. Haiseepa kamalalta! Aivan kuin mätää ameeboidin limaa. Hyi. Vetoa, että Blargeilla on täällä kunnon saalista. Hyi hitsi. Miten me... Mä pitää varmaan tyhjentää vesiä täältä. Ei, onks täällä joku... Ui, täällä on näitä. Ei, tää on... Onks tää se, mitä mä luulen? Anteeksi, mutta pakko verrata noihin vanhoihin. En mä voi elää ilmasta. Hienoa! Noin. Kyllä, kytketäis täältähän. Ja tässä on tehty enemmän näihin, kun tässä on niitä työkaluja. Niitä ei tarvitse ottaa esille, vaan ne voi automaattisesti käyttää. Ekasta, jos taas verrataan, anteeksi. Mun piti vähentää tää vertaamista, mutta ihan pakko. Tuoda teillekin näitä pisteitä, koska ne, ketkä eivät ole pelannut ensimmäistä Ratchet&Clankia, ne eivät tiedä näitä. Siinä on semmonen pointti. Kerronpahan teillekin nämä sitten. Trepasseri, pistetään koneeseen. Kling! Okei, näin on selvästi käytössä. Noin!
täydellinen. Täydellinen suoritus. Eikö kukaan varoittanut sinua, herra Turkonista? No ei. Herra Turkon ei todellakaan. Hän maksaa takaisin kivulla. Semmonen Turkon. Tonne ylös ei varmaan päästä. Meidän pitää taas vettä laittaa tänne. Ai että, tämä rakettipakkaus. Tää on kyllä eeppisi ikinä. Tää on niinku... Mä tykkään. Tää on paljon parempi kuin se kopteri homma oikeesti. Ei tässä... En tiedä kumpaa te tykkäät enemmän käyttää tätä kopteripäivitystä vai tätä rakettirepuhommaa. Mun mielestä tää on vaan parempi. Tää mikä päivittiin Clankille. Tämä näin. Ai että, semmonenhan tässä on, että ne propellit on valmiina tässä. Se on aika jännä. Limaa, täällä on selvästi, selvästi näitä. Terve, mitäs teille kuuluu? Laitais teet tanssimaan. Protonirumpu vähän pyörimään ja... Sitten näitä pikselimössöksi. Hyvä, tanssikaa vaan, mä voin keskittyä teidän hoitelmiseen. Tanssikaa lisää, sillä välin kun mä teitä hoidan. Vihollinen down. Enemy down. Uusi kortti. Lisää noita. Lisää noita. Noitia. Oh yeah. Pikselöjä taso noussut. Lisää damage. Oliks ne siinä? No ei ollu. Onks meillä muuten kaikki nyt kolmas tasolla? On ainakin kolmas tasolla on. No hienoa. Paitsi, okei, okay, nää on kakkostasolla. Muuten hyvä. Kello tästä teet tanssimaan, mä voin hoidella teitä helposti tällä. Noin. No. Oi pojat. Oi pojat, joko te lopuitte? Noniin, nyt näyttää hyvältä. Nyt! Eepinen pyörisi. Thanks. Okei, nyt alkaa tämmönen hieno esterata. Okei, ei tää nyt varmaan kovin hieno oo, mutta silti. Hei, miten mä... Aha. No niin just. Tuommoinen ihme ajoitus. No. Uusi yritys. Toinen kerta todennäs. Katsotaan, menisikö tää tällä kertaa. Mä en ymmärrä, miten tuohon pitäisi päästä tuolle yhdellä alustalle, kun... Ah, tälle. No niin, No, mitä su... What the... No, ei tuo mitään estänyt. Ai, ei huono. Hei, tuolla meillä on holo... Joku kortti. Onko se... Se on Rhino V, eikö onko? Onko vai eikö? Ei oo. No, kuitenkin. Kolokorttipakkaus saatu. Ai Pokemon kortit vai Digimon vai Yu-Gi-Oh. Nyt tulee aivan pähkinää taas. Nää onneksi kohtuu... ei hirveen vaikeita. Pienet tälle. Täydellinen. Okei, nuo on pakko tuhota. Nää laatikot on pakko tuhota. Kaikki rahat vaan. Mitäs meillä täällä on? Siellä on vähän tollasta. Täällä pohjassakin on jotain. Täällä on selvästi... Selvästi... Ratchet ei voinut hengittää veden alla vaikka hän... Se on hauska Quark. Pikkusen räjähdet tynnyreitä. Miten me saatais nuo kaikki kätevästi? En tiiä. Mennään sit... Ajetaan happeita välillä. Kiitos. Pakkohan nää kaikkea melkein räjäyttää, koska... Rahaan tuloa ei voi estää.
Oi, nyt sattu Juha Leuka. Noni. Miksei tällä muuten oo tässä sitä hengityskypää, maskia vai mikä onkaan? Vai hankitaanko se myöhemmin? Suuria kysymyksiä. Lisää animepoikia tulossa. Lisää animepoikia tulossa. Ei ku... What? Kuolkaa kaikki. Niinpä. Surkon ei ottanut ollenkaan sinne. Surkon on melkein vitoslevulla. Ja kuulin semmoista huhua, että tässä olisi vitoslevus maksimi ja sen jälkeen seuraavat levut tulee haastetilassa. Ja haastetila, jos mietit mikä se on, niin semmoinen yleensä kaikissa Ratchet & Clankissa. Eli kun olet peli vetänyt lävite, niin voit aloittaa pelin alusta ja voit pitää aseesi ja kaikki, mutta sitten sä voit päivittää aseita lisää. Ja haastetila tosiaan mä tuun sitten striimaamaan oikeesti ihan ennen Uncharted 4 koitetaan sitä sitten hoitaa se asia pois alta. Ja sitten mä lupasin Far Cry striimiä, Uncharted striimiä. Mä ehkä joudun jonkun karsimaan tästä, ehkä Far Cry. Far Cry ei nyt niin enää innosta. Nyt voi vihdoin hengittää veden alla. Ei voi olla. Mä tuolla täällä ihmettelin, että hei, minun saa happinaamari, niin sitten me saatiin täällä happinaamari. Siis... Kiitos tästä. Ei voi. Hieno tuuri taas. Huhhuh. Nyt voidaan olla loputtomia täällä. Onkohan täällä veden alla mutta jotain... piilopaikka? En tiedä. En tiedä, mennään vaan rannalle. Mennään vaan takaisin tänne. Ja oliks meillä muuten vielä joku valinnan etsin reitti vesiputoksen huipulla? Niin, mä mietin sitä vesiputoksen huippua vielä. Käydään kahtoo, mitä sillä meinataan. Mikä vesiputous tuolla? Tuolla on vesiputous. Pitääks meidän... Mä en oikein ymmärrä, että... How did we get there? How to do it? Eiks täällä niitä kaloja? Ei. Olisiko tää se vesiputous? Tää nyt on kyllä semmonen temppu taas, että... Ei tässä voi olla muuta kuin tää vesiputous. Tuntuu ainakin siltä. Onks täällä veden alla jotain? Okei, mitäs me mennään tänne? Saanko me uida täällä? Mietin, täällä varmaan tulee semmonen alue. Alue, missä sitten tulee niinku... niitä isoja kaloja syömään. Tuleeko täällä? Ei tuu. Kuinka... Mitä tuolla? What? Laavaa? Veden alla? Häh? Hei, tuolla on jotain. Tuolla on tämmönen saareke. Oo. Nyt on kyllä mielenkiintoinen paikka. Täällä istuu kaloja, jotka söis meitä. Tuolla on selvästi jonkin harviton nimi. Käymään se hakee. Tutkitaan hetken aikaa tätä aluetta ja katsotaan... Mitä hauskaa tätä löytyisi vielä. Harvitaniumia ainakin saatiin. Ui, saatiin vissi joku tämmönen iso. 3. No. Kelpaa sekin. Mitäs tuolla? Onks me käyty tuolla? Mitä vedenalaisesta maailmasta löytyy? Tää Ratchet on vähän niinku minä. Tämmönen rento ja... Saa heittää vitsiä ja sitten tää tykkää sinistä väristä selvästi. Täällä on sininen puku. Se on ollut hauska. Ei se reitti vesiputouksen huipulle. What did you mean with this? Mitä tällä nyt niinku haetaan takaa? Vesiputous. Eiks tää periaatteessa lasketa vesiputouksessa? Mutta... Päälle, huipulle. What is life? Ei täällä muualla ainakaan näe mitään vesiputouksia, että... Tuota noin.
tuolla jotain? Onks tuolla? Pitäisikö me mennä tuolla saarella? Ihan vaan koska vois. Tutkitaan hetken aikaa tässä jakson lopussa vielä tää kaunista planeettamme. Muistakaa tosiaan päivän kysymykseen vasta, että mikä on teidän lempiplaneettanne? Vaikka tässä Ratchet & Clankissa tai jossain muussa kuule. Haluan kuulla mieluusti, mikä on teidän lempipaikkanne. Ei, okei, tänne ei todennäköisesti pääse. Okei, pääsee sittenkin, mutta... herää kysymys, että... niin, että onko täällä mitään? Uffu juu, kato moro! Kato kultapultti. Mitä sulle kuuluu? 13-28, alkaa noita kultapulttejakin olla hyvin. Nice, thanks, onneksi mentiin tutkittamaan. Vesiputous. Ei kyllä sano nyt yhtään mitään. Mitäs mennään tähän näin? Onks tää joku luola täällä? Ei. Tää on joku valinnainen homma, mutta... Kerro kovasti. Pystyykö tällä mennä, vaikka täällä ei ole ohjaaja? Liiku! Minä käsken sit liikkumaan. Okei. Okay. Se ei halua liikkua selvästi. No jos mä nyt itse ajattelisin loogisesti, tää on se vesiputous tässä. Tämä näin tässä. En mä oikein näe tapaa päästä tänne ainakaan. Hyja. Tietysti jos täällä sukeltelisi, olisiko täällä jotain luolastoja tai jotain niinku hiippisiä salaisuuksia. Ainakin täällä on räjähdetynnyreitä. En tiedä, onko tää nyt kovin eeppinen asia, että näitä on täällä veden alla. Tenno ylipäätään suunniteltu, kun ne kestää jotain vettäkin. Okei, me ollaan täällä taas. Joo, ehkä me tullaan joku toinen kerta tutkimaan vielä vähän tarkemmin. Ei, oikeastaan mä haluaisin nyt tietää. Tuon valinnaisen reitin. Tai sitten, jos me saadaan tässä myöhemmin jostain kentästä semmoisen aarteen paljastaminen, se näyttäisi meille vissiin. Näyttäisi kaikki salaisuudet. Niin sanotusti. Niin, täällä kyllä nyt on oikein missään. No niin, nyt löytyy jackpot. Täällähän voi olla jotain. Näyttää lupaavalta. Erittäin lupaavalta. Mitä täällä on? Mihin päästiin? Päästiinkö me sinne? Me taidettiin löytää reitti tänne. Ai että, et se reitti voi vesiputoksi ulkoa. Hype ihmiset, me löydettiin reitti tänne. Ui, tästä tuli vähän pitempi jakso, mutta ei se mitään. Wabadabadoo! Terveisin Scooby-Doo ja muu jengi. Ai että, löydettiin reitti tänne, kyllä. Kyllä. Ai teitä, ui, mitä? Niinpä, ha. Tossa on yksi laatikko. Kyllä meidän pakko rikkoa. Tosta ei varmaan paljon mitään saa, mutta... Vesiputuksen huipulla. Nyt on kyllä... ihan mielenkiintoista, mitä täällä on. Ja Ratchet & Clank 1 ei ollut tällaista. Ainakaan mun tietääkseni. Mitä täällä on täällä huipulla? Huipulla tuulee. Uusi kortti. Kiitos. Miksiköhän mä heitän... No, en tiedä. Churkan on tullut kylään. Niin. Ja ai että, nyt tää meidän ase muuten hakeutuukin näihin vihollisiin. Hakeutuva ase. Oho, nyt tuli tää mustekala. Mikä tän nimi nyt oli? Kattokaa nyt kuinka tää menee tästä. Ja se on kuollut. Nice. Reitti etsitty. Ratchet, ilmoita
tilanteeseen. Oi jumaa, kultapultti. Minä olemme Pokitarulla. Estimme juuri rekiä varastamasta 14/28. Menittekö ilman minua? Tai siis, ei siinä mitään. Iskemme Drek Industriesiin ja teemme lopun Blakien petturuudesta. Selvä. Kyllä. Ui jumaa. Nyt meillä on ihmiset. Löysimme salaisen reitin tonne ja saimme toisen kultavultin. Eikö tässä maailmassa ollut kaksi kultavulttia? Aika hyvin, me ollaan löytty kultavultteja ilman niinku... Mä en siis ole mitään YouTubesta oikeastaan tähän kahtonut. Paitsi viimeksi koitin etsiä niitä viimeistä aivoa, niin sen mä kyllä itse löysin sitä, kun mä etsin sen lopulta. Mutta kiitoksia, kun katsoitte. Muistakaa tykätä, jos piditte kommentoikaa, jos oli asia, ja tilatkaa niin. Tilatkaa ne tapahtuma ensimmäisen seuraan kerran. Mä näen ensi jakso sitten seuraavaan maailmaan. Päivittäis tää, mitä tältä saadaan? Raskaat kuulalaakerit. Vahvemmat kuulalaakerit kestävät lisäohjusta painon. Ammuskapasiteetti ja very nice. Nyt meillä on tää asia jo aika hyvin kehitetty. Ui, kaikki kehitykset päivitykset. Kiitos. Kiitos tästä. Ensi jaksossa sitten menemme todennäköisesti sinne... Mikäkään se oli se... Planeetan nimi. Quartulle tosiaankin. Mennään tapaamaan galaksin vartioita. Mutta... Se on morjesta moi ja seuraaviin videoihin. Hei hei!